Joo tässä taas. Otetaan jälleen esimerkki ihmisten typeryydestä. Ee, tässä on sellainen pieni tarina, Gorilla Glue Girl, niin kuin sinänsä. Eräs nainen, 40-vuotias la lasten, lasten työntekijä, kuulemma useampia lapsia sinänsä <coughs> omaava. Nainen oli kai, että hm, minulta loppu hiusaine tai joku h mikä mikä se nyt olikaan. Niin, hmm, tarvitaan apua, jolla saan tukan tiettyyn muotoon. Käytetään teollisuusliimaa. Niin tässä vaiheessa mietin, teollisuusliima, niin, jolla laitetaan eri kodin tai ulkokäyttöön tehtyjä osia toisiinsa kiinni. Mä oon käyttänyt muutaman kerran hyvin varovasti yleensä, koettanut varoa, ettei sitä jää iholle tai mihinkään muuhun vastaavaan, tai sisätiloihin joissain tapauksissa, ei kukaan tule, että tämä tai <lapsen> lapset pääse käsiin missään vaiheessa. Ja tämä nainen saa loistavan idean laittaa sitä hiuksiinsa. Hmm. Niin tässä vaiheessa miettii, että niin, missä, missä tämä niinku vaiheessa mikään ei varoittanut. Että tämä voisi olla vaarallista. Ja tässähän oli video, että se nainen oli sitten kuukauden sillä samalla niin, kuin niin sanotulla kampauksella. Ja se kuulema harmitti häntä tässä vaiheessa. Laitto sitten tämän jutun siinä, jossa sitten käyttää jotain, tai jotain muuta hiuksissa, että tämä, tämä muoto on tässä vaiheessa. No, ainakin tämä tuli niin kuin täysin somekansalle niin kuin sinänsä. Onneksi tämä nainen niin tajusi, että jossain vaiheessa ainakin ehkä joku lopulta sanoi, että mene lääkäri. Ja niinhän se oli kuulemma tehnyt, ja lopulta löytyi joku plastikkakirurgi, joka hän on pystyvässä auttamaan se. Ilmaseksi kai sinänsä. Ehkä tämä on joku somejuttu sinänsä, että tällä tavalla saatiin apua. Ja se onnistui jollain tavalla niin siirrolla ja muita lopulta kaapimaan sen liiman irpi, sen kallosta, ihosta ja muusta. No, siinä onkin vähän työmaata <hysä> jopa tälle lääkärille sinänsä. Eli eh, tämä tää niinku kuvaa kai sitä ihmisten typeryyttä. Kyllä mä tiedän, että ihmiset voi olla typeriä tyhmiä tai muuta vastaavaa. Mutta silti onko tämä, mikä palkitsee meitä nykyisin ihmisillä, hiusvälin aineisto loppu, joten siirrytään käyttämään teollisuusliimaa. Niin ku, tässä vaiheessa niin ku, en ymmärrä, että mikä, mikä, siinä voi olla, että halua, Ehkä ne harvat naiskatsojat, että mulla on, niin voisiko selittää tämän Mulla on vähän vaikeuksia nyt ymmärtää tätä tilannetta. Mä tiedän, että onko tämä nyt oikeasti turhamaisuus on niin vahva tekijä, että sen takia varannetaan terveys. No, onhan historia ennenkin sitä todistanut. Mutta tämä on kai sellainen niin yllättävä juttu. <laughs> Voitte itse lukea tarina, Korilla Glute Girl. <laughs> Joo, siinä on se aika hauska, mutta tietyllä tavalla kun miettii ihmiskunnan tilannetta, niin no, ei tämä nyt ainakaan auta siihen. <laughs> Tässä kaikki. Jatkoja.